Eli moikka, täällä on Sofia ja nyt mä aloitan toi uudella introlla tän video ja mä äsken kuvasin semmosen 5 minuutin treenivideon ja arvokkaa mitä sitä loppuun kohden se tarkennus lähti. Ja tää on nyt siis, mä oon mennyt ympäri tätä taloa, mä sain sen jäädytysjutun. Eikö se on siistiä? Joku tietäis, että mihin ihmeeseen se ummeliini on mennyt. Menen takaisin tänne. Missä se oli? Jään takaperin näkkäräni. Kumpa se nyt ei olisi? Kiva ääni. Ei, nyt se jäädytti mut. Hei. Mitä juusto mummeliini tulee? Hei, se pelkää tätä. Mene pois. Lähelle karhuansa. Alli, onks pakko mouruta? Allu. Nyt odotetaan mummoa innolla. Äiti! Mummo, menis! Mummo! On täällä! Jys, jys, kottukaa! Nyt se, nyt se. Ui! Kattukaa sitä, se meni palasiksi. Mummeliini jäätyi. Hei, mennään, mulla on hyvä idea. Mennään, kattokaa se päätä. Nais päähän hänellä. Mennään viemään tää kellaria tää. Se on 2 minuuttia pois. Mä mietin, että miksi ihmeessä mä menin tuohon jumiin. Ja koitetaan laittaa tätä karhuansa. Ei se varmaan mene siihen keskelle, jos se ei oikein kunnolla tähtää. Mut nyt mun täytyy odottaa ja tapetaan Granny. Laitetaan se heti tähän. Laitetaan se tähän. Siihen. Sit Granny tulee, niin mennään nyt vaikka hyppäämään sieltä ulkona aukosta. Tehdään tämmönen kiva testi. Okei, bum bai, bai bai. Siis mä en kuollu. Siis mitä mä en voinut kuolla? Aina tos kuolee. Ääkö siistii? No mennään nyt koittaa uudestaan. Tai sitten tässä oli vaan joku bugi. Nyt haluan kuolla. No niin, nyt mä kuolin. Tai no, mä herään uuteen päivään. Äiti, mä nousoo! Mitä sä naurattais? No niin, nyt mennään kattoo mielenkiinnolla, että mitä tapahtuu, kun Granny menee. Mä jätän se siihen ullakon siihen. Huomaatko se sitä? Onko se semmonen bugi, että se ei jäädy siinä, mutta luulisi jäätyä. Mennään heti tähän. No niin, Granny Kruuma on täällä. Kattokaa sitä, kun se kärsii. Voi voi, jääty nyt nakki. Mä haluan ottaa sun pääni ja... Niin. Kiva pää sulla. Mennäänpäs. Oi oi oi. No ihan hiljalleen. Sanokaa kommenteissa, että haluatteko te vielä tätä sarjaa? Haluatteko te ekstriimillä tätä? Ja tänään tulee Slays-video, että toi se Sanna ja Jemppuna saa uudet hoitsut. Ja käykää myös katsomaan Slays-videoita. Ja tän siis, vaikka siinä lukee siinä mun, kun mä julkaisin tän kanavan, niin vaikka se lukeekin, että
Että mä vaan teen Slace-videoita ja Petsi-videoita välillä, niin joo, ei. Kyllä tulee Granny-pelejäkin. Nyt mä menen katsomaan, kun mä löysin sieltä kivan jutun sieltä huoneesta, niin siellä oli ruumis. Ja joo, siellä on ollut se ruumis, ja arvakkaa mitä. Siellä on myös vesimelooni. Hetkinen, nyt mä menen ohi. Täällä, tulkaa katsomaan, katsokaa. Siinä on ruumis, ja mulla on 8 enää. 2%. Siinä on ruumis, minkä pää lähti irti, ja siellä on melooni tuolla sen herkässä paikassa. Eli pimpelissä. Äiti, onko pakko nyt tiputtaa kaikkia tavaroita? Ole hiljaa siellä. Hiljaa! Kuulostaa, että mä huutasin hiljaa. Nyt lopetat, äiti. Mutta joo, mä vielä käyn katsomaan, mitä tää sisällä. Mä laitan paussin. Siis mä laitoin nyt ton jääasian. Ja nyt se tulee sieltä, nyt on jännityksen hetki. Mene siihen mummeliini. Hei, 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 mummo, mummo. Mitä me sovittiin tuosta takajosta? Mene matalaksi, matala. Yes. Mene äiti siitä nyt. Aha. Nämä näkyy. Anteeksi tausta ääne, kun toi mun äiti on nyt kauhean villillä päällä. I don't see. Hyi, mä näin sen haman. Hamen ollut. Miks sä et astu siihen jäätroppiin? Moi, miks sä et näe mua? Miks sä näe mua? Kattokaa sitä! Se meni just siihen päälle. No niin, kattokaa se asento. Kattokaa se asento! Huojuuko känninen gränni? Oletko sinä gränni kännissä? Oletko juonut leijonavodkaa? Oho! Ai, sä olit toinkin kännissä. Sä vedet kaikkia sun kädet lähtee. Ui, onks se oikein riipukin? Pesäpallomailla. Voi mä haluunta. Kännissä oleva gränni. Joitko nyt liikaa alkoholia? Kännissä on kiva mummo. Hän on ärsyttävä mummo. Mutta onks joku tiennyt, että täällä on tää? Joo, siellä on piilo. Mut nyt mä heitän tän tohon. Niin koitetaan kiljotiinata tää. Tiiä, onks tässä mitään järkeä, mitä? Ei! No niin, mä jäädy. Äiti, mene nyt sen taustalta. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Jaahas, nyt mä vaan jäädyin täällä. Ja toivottavasti nähdään ensi videossa. Se olisi moikka! Ja muistakaa katsoa se, mikä se Slay-video. Se tulee varmaan joskus 2-3 aikaa. Ja muistakaa katsoa se. Moikka!